Tässä luukussa mä ajattelin kertoa teille mun lemppareita sekä inhokeita, vähän eri kategorioista. Mut kiva, kun tulit katsomaan tätä videoa, kommentoi itsekin sit alle, mitkä oli sun omia inhokkeja ja suosikkeja näistä eri asioista, mitä tällä videolla tulee. Ja muista, että nämä on vaan mun mielipiteitä. Ja makuasioista ei voi oikein alkaa kiistelemään, koska jokaisella on oikeus tykätä niistä asioista, mistä tykkää, ja olla tykkäämättä jostain, mistä ei tykkää. Ja pahoittelen, jos mun ääni kuulostaa jotenkin omituiselta, koska se kuulostaa. En oo kipeänä tai mitään, mutta mun ääntä on nyt muutaman päivän vaivannut joku mystinen asia. No ihan ensimmäisenä ehkäpä pelin tärkeimmät asiat, elikkä hevoset. Tai siis hevosrodut nyt tässä asiassa. Jos nyt aloitetaan heti ensimmäisenä mun lempparista, niin ehdottomasti ykkönen yli kaikkien on akhalteket. Mä en oikein itekään tiedä, mikä mua niissä viehättää, varsinkin kun tää rotu ei oikeassa elämässä todellakaan lukeudu mihinkään mun suosikkeihin, koska monesti ne näyttää lähinnä luonnossa oudoilta, tai siis mitä mä oon kuvissa nähnyt. Mutta tässä pelissä mua viehättää niitten kiva, nätti ja siro ruumiin rakenne. Ja sitten kun niitä on kivoja erilaisia värejä olemassa, niin siksi se on varmaan mun lemppari. Ja siis jotenkin mä tykkään myös siitä sirosta askelluksesta, miten nää liikkuu. Ja jos nyt sitten saan tässä pari muutakin lempparia luetella, niin tykkään näistä uusista paint-hevosista tosi paljon ja englannin täykkäreistä. No sitten tänne inhokkipuolelle luketuisi varmaan aika lailla kaikki tosi vanhan näköiset hevosrodut, koska mä en tykkää yhtään, ellei ne näytä aidoilta. Esim. Ne vanhat issikat on aivan kamalia. Mutta sitten jos näistä vähän uudemmista hevosista pitää inhokki sanoa, niin nämä Jorvikin villihevoset ei ole yhtään mun makuun. Mun mielestä ne on tosi luonnottoman näköisiä. Ja korvista tulee lähinnä joku orava ilves mieleen. siis tavallaan ihan söpöjä, mutta sitten toisaalta kun mä itse tykkään enemmän semmosista realistisen näköisistä, niin tää ei vaan iske muhun. Sitten myöskään nämä Marvarin hevoset ei tuu ikinä varmaan lukeutuu mun omistamaan hevosporukkaan, koska mä en jotenkaan pidä niitten näistä korvista, vaikka muuten tällä hevosella olisi jotenkin tosi kiva ja nätti ruumiinrakenne, myöskin tämmönen siro. Mutta jotenkin noi korvat vaan häiritsee mua liikaa, ja sitten täytyy sanoa, ettei nää värikkään kyllä myöskään aiheuta mussa mitään wow-efektiä. No seuraavana mä ajattelin ottaa tämmöset lempihahmot, ketä täällä pelissä on. Mä nyt aloitan taas lempparista. Ja mun lempparihan on Hermanni ehdottomasti. Nyt täytyy kyllä sanoa, että mä jotenkin muistin, että Hermanni olisi tönöttänyt täällä sen... Aha, mä jotenkin luulin ekanakin, että joko se tönöttää tässä tai sitten tuolla sisällä, mutta nyt on Hermanni sitten kadonnut. Eikä mulla ole mitään muistikuvia, että missä se mahtaa mennä. Mutta joo, siis jos mä nyt vähän perustelen, niin ehkä sen takia Hermanni on mun lemppari, että sen kanssa on kuitenkin pitkä historia. Köhkö. Siis tarkoitan, että kun silloin muksuna joku tuli pelattua niitä heppapelejä, missä oli Hermanni mukana, niin... mun mielestä tää on vaan niin sympaattinen ukko, että se ansaitsee mun lempihahmon tittelin. Ja siis mua jotenkin kiinnostaisi tietää, että jos joskus näitä pelin hahmoja uudistetaan, niin miltä näyttää sellainen uuden sukupolven Hermanni? Sitten pelin alkutaipaleelta tuttu työukko on kans mun lempityyppejä. Mä en tiedä, miksi mä en näe hänen nimeensä, enkä muista sitä. Ja harmillisesti vaan hänen kanssaan ei ole pahemmin tullut oltua jutuissa sen koomin, kun saatiin se silta rakennettua tänne sadonkorjuuseudulle. Mutta siis jos muistatte, niin hän on aika koominen tyyppi. En ehkä häntä ihan ekana palkkaisi töihin. Sillä hänellä näytti sattuvan ja tapahtuvan, eikä se työ siinä hänellä oikein edennyt. Eikä olisi edennytkään ilman apua, mutta kahville hänet saattaisin kutsua. No sitten inhokihahmot. Siis tää pintan linnatuksessa oleva vartija. Inhoan.
Siis maailman karmeita tuskaa, kun tämän kanssa vielä piti tehdä tehtäviä. En tykännyt yhtään asioiden enkä jutella sen kanssa. Siis tämä ukkohan on aivan neuroottinen sen kanssa, kun joutui keskustelemaan, niin eihän siitäkään meinannut mitään tulla, kun se oli aina jossain ihmepsykooseissa. Aina. En voi sietää. Onneksi sille ei enää tarvi jutella, eikä toivottavasti tarvi tulevaisuudessakaan enää. No ilmeisesti täällä pintaan juomaveden seassa on jotain epäilyttävää, koska täällä muurien sisäpuolella on myös toinen inhokki. Tai oli ainakin. Mitä ihmettä. Okei, siis hän on kadonnut, mutta ainakin jossain kohtaa mä oon aika varma, että täällä pintassa hengaili semmonen taikurityttö. En muista hänen nimeensä, mutta kaikki, jotka on tehnyt semmoisia tehtäviä, missä tämän kanssa on joutunut keskustelemaan, niin tietää, millä ärsyttävällä tavalla tämä puhuu. Eli siis lässyttää ja kutsuu koko ajan joksikin muruksi tai jotain. Ja sitä mä en voi sietää. Mä en tykännyt hänestä yhtään, mutta nyt hän on näköjään kadonnutkin, joten hyvä niin. No sitten mitkä on mun lemppariraseja täällä, niin lemppari numero 1 on tää Eponassa sijaitseva esterata. Oon jotenkin aina tykännyt tästä, tää on tavallaan niin helppo, mutta sitten toisaalta semmoista pientä haastetta on kuitenkin näissä käännöksissä ja hypyissä. Mutta mä tykkään. Sinällään tää vaan on aika harmillisessa paikassa, koska yleisesti ottaen Eponassa mun tulee aika vähän käytyä, ainakin täällä päin. Mutta ehkä se on sen arvoista aina vaan käydä tekemässä tää rata täällä. Koska tästä saa jotain hillitöntä nautintoa. No sit toinen lemppari on tää Kultamäkien laaksossa oleva rata täällä metikössä. Tai ei tää nyt ehkä metikkökään oo, mutta kuitenkin. Selvästi mä tykkään tällaisista maastoeste-tyyppisistä raseista. Tämäkin on sellainen tarpeeksi helppo mulle, tumpelolle, ja tosi mukaansa tempaava rata. Mutta ei sitten tosissaan ole mikään tylsä. Mutta täytyy kyllä sanoa, että mä ehkä ihan himppasen verran tykkäsin vielä enemmän aiemmin tästä radasta. Sillä tähän tuli jossain kohtaa joku muutos, mikä teki tästä radasta ehkä pikkusen helpomman, mitä se oli ennen. Ainakin tuossa yhdessä kohdassa, missä on useampi este peräjälkeen, niin se oli aika vaikea ennen. Mikä oli mun mielestä jollain tavalla ihan kiva, kun se ei ollut mikään itsestäänselvyys, että niistä pääsi yli kaikesta kolmesta kerralla. Mä oon tainnut jollain videolla joskus mainita, että mä oon todella nirsorasejen suhteen. Elikkä oikeastaan inhokiratoja on miljoona, mutta ehkä kaikista inhokein on kuitenkin tää Moorlandissa oleva Ilves-tyttelin rata. Tää on musta maailman tylsin, enkä siksi tee tätä ikinä. Monet tykkää tästä just sen takia, kun tää on niin helppo ja nopea. Mut siis mun mielestä tää on jotenkin niin vastenmielinen, että mä en vaan kykene enkä pysty meneen tätä. Nää muut Moorlandin radat kelpaa mulle ihan, vaikka ne on myöskin aika tylsiä. Mut mä en tiedä, mikä tässä vaan mulle on semmonen ehdoton ei. Tavallaan tää on ehkä tylsäksi radaksi liian pitkä mulle. Ja tää niinku ympäristö on kerta kaikkiaan niin tylsä. No, sit mä inhoan myöskin ton sirkuksen raseja, mä inhoan myöskin pintan raseja. Sit mä inhoan sitä issikaraseja, sit mä inhoan dinosaurusten laakson kisaa, sit mä en myöskään tykkää siitä zombirasesta, vai mikä onkaan. Sit Kultalehden tallinne raset on ihan Sit meillä olisi vuorossa lempparialue tai paikka. Nyt mun alkaa ääni taas vähän hajoilemaan. Mutta lempparialue tai paikka, miten se nyt järkevästi voisi ilmaista. Tää on aika vaikea mulle, koska mulla on kyllä useampikin lempparipaikka täällä. Mutta täytyy ehkä sanoa, että tällä hetkellä eniten mua miellyttää tää uudistettu Hopeametsäaukion kylä. Siis tää vaan on super hienosti tehty, tää on realistinen, täällä on paljon tehty kaikkia sieviä pieniä yksityiskohtia. Ja siis tästä mulla ei vaan ole mitään pahaa sanottavaa. Tää uusi tallialuekin täällä on tosi hieno. Täällä vaan viihtyy tosi hyvin.
Mä todellakin toivon, että tätä samaa tyyliä otettaisiin enemmänkin mukaan tänne peliin ja noi muutkin kylän pahaset uudistettaisiin uuteen uskoon. Ja varmaan uudistetaankin kyllä, kunhan vaan me maltetaan odottaa. No, inhokkipaikka sit taas ehdottomasti on tää koko dinosaurusten laakso. Siis tää on kaikessa hirveydessään todella synkeä ja luotaan työntävä paikka. Täällä ei ole kyllä ikinä tehnyt mieli viettää aikaa. Mä toivon todella, että täälläkin tehtäisiin piakkoon jotain uudistuksia. Siis kun vertaa esimerkiksi siihen joulumaahan, niin sehän on tosi kivan näköinen paikka, vaikka sielläkin on pelkkää lunta. Mutta tästä ei voi kyllä sanoa samaa. Lisäksi täällä oikeastaan ei ole mun mielestä mitään kivaa tekemistäkään. Tähän loppuun mä voisin vielä ottaa lemppari- ja inhokkitehtävät, mitä täällä pelissä on tai on ollut. Ja ehdottomasti mun suosikkitehtävä on kautta aikojen ollut kaikki tämmöiset etsimistehtävät, eli siis se, missä piti etsiä esimerkiksi niitä hämähäkkejä, niin se oli aivan ihana tehtävä, siitä mä tykkäsin tosi paljon. Ja sit mä tykkäsin myöskin siitä Toksun metsästyksestä. Mun mielestä vaan kaikki tommoset etsimistehtävät on ihan huippuhauskoja. Sama, kun mä rakastin niitten tähtienkin etsimistä. Ja mä ootan innolla, että tulisi jatkossakin jotain vähän vastaavia etsimishommia. Siis mun mielestä noita on tosi kiva etsiskellä vaikka kaverin kanssa. No, mikä sitten on mun inhoki kautta aikojen, niin tää on helppo. Tää kalastaminen. Siis mä en todellakaan tiedä, mitä hittoa se ihminen on miettinyt, ketä on keksinyt, että hei, laitetaanpa tällaiseen hyvän mielen heppapeliin kalastusta. Siis kalastusta? Miksi? Tää on niinku maailman tylsintä ja pitkävetisintä. Ja mä vaan ootan joka päivä, että tää himputin kalastus loppuu joskus. Mutta hei, sitä kaunista päivää odotellessa. Kiitti kun katsoit tämän videon. Huomenna aukeaa taas uusi luukku. Moi moi!